Карела сомисе прокусу птятю театрден себраникоет онлайн вастуселе. Сен айгал эзита да скали валан эзмежен рунун озотолус. Virtuaalista tapaamista eli ystävyysiltaa vietetään ensi perjantaina 5. helmikuuta kello 16. Ystävyysilta on osa Aurinkoinen ympyrä-hanketta, joka on Karjala-Suomi ystävyysseuran vuosina 2020-2021 Venäjän presidentin apurahasäätiön tuolla totuttama nukketeatterihanke. Hankkeen partnerina on Suomi-Venäjä ystävyysseuran Savonlinnan osaston alaisuudessa toimiva kulttuurikeskus Nadiasta. Hankkeen yhteydessä tammikuussa pidettiin nuorten luova talvileiri, jolla petroskolaiset, värtsiläläiset, kontupohjalaiset ja tšalnalaiset teinit harrastivat nukketeatteria näyttelijä Boris Kudryavtsevin johdolla. Leiritoiminnan välitulokset esitetään etäisesti Zoomissa. Nyt me haluamme tehdä semmoisen illanvieton, missä me keskustelemme vähän nukketeatterista, mitä he tekevät siellä näyttelijäkeskuksessa. He kertovat, että kuka harjoittelee siellä nukketeatteria ja me näytämme omaa näytelmää ja omaa hanketta, esitämme heille. Me haluaisimme näyttää, mitä me olemme saaneet tähän asti tästä meidän hankkeessa, näyttää meidän näytelmä, ei kokonaan vielä, vain pienen pätkän. Näytelmän nimi on Kalevala, runo ensimmäinen. Maailman luominen. Kaikki haluavat liittyä teatteri-iltaan, lähettäkää sähköpostiosoitteensa Jelena Barbasenalle henkilökohtaisena viestinä tai seuran osoitteeseen karelia-finland@yandex.ru, jotta saada kutsun konferenssiin.